Sehän on vittu perjantai. Jaha. Siellä se tuli heti, niin... Hetikö hyökkäs mustamurjani sieltä? Niin, voi nyt alkaa mennä ihan mahdottomasti tämä mustamurjani tuohon, nyt alkaa mennä ihan... Sähän vennot, Bruno, aina vähän vallata tämä kuvas hetki. No nyt tässä nää kameran niin nyt. Eihän näistä nyt kuvaksista tule nyt mitään, kun sinähän heilut kuin heinämies täällä. Hyvänä aika. Bruno. Minä katson tehdä tässä videota nyt. Mitäs se tämmönen video? Pitäisköhän vittu laittaa kotisivulle etusivulle kuvaa, kun minä seison kyrpäkäessä vittu. Se on tuo kotisivut on hyvä siitä, että sinne voi laittaa mitään vuoa. Kellä mitään vinkuista. Bruunon joululahjat. Siellä on tikkuja ja palloja on siellä ja... Katoottapas mitä sulle on tiellä. Katoppa kun iso luu on nyt. Nyt on iso luu on. Tuommoinen pallo on semmonen. Kato. Nyt on paljon palloja. Siinä on Brunon leluluoto. Tuo se aina mylle. Aina kun minä nukun, niin se kantaa minun viereen. No kaikki lelut tuosta lootasta. Vittu herret, niin saatana oot tommosen lelukasan ympäröimänä. Tähän on paljon kyselty, että eikö se tunnu auvolta kameralle puhua yksin, niin... Ei, kyllähän siihen tottuu. Tottuu, että alussa se saattaa olla vähän auvon tunnusta, mutta kaikkehan tottuu. En minä sitä ikinä edes ajatellut niin, että sillä paljon ihmisiä kattoo. Aika moni vieroksuu sillä kamerata, että Joo, että kun kuvon, niin ne menee ihan vaikkeis, että ne ei osaa sanoa juuta eikä jaata. Vaikka siinä on pelkkä kamera, millä kuvatta, mutta ei ne vaan niinku sanoja suusta. Sanoja suusta ennen siinä vaiheessa, mutta... Se on mihinkä tottu. Kyllä paha se on paska. Pierasitko sinä pelkkä? Nyt taas pestä kuule Bruno pieru. Hyi vittu, että nuo haas on nuo koiranpierut pahaa. Hyhyy. Tuommoinen oikein lämmin paska. Vähän tullut tuossa tietty tappas mieleen, mutta... Silloinhan se nuorempana se yksi akka nuoli sen pillua, niin vittu pieras. Pieras saatana, niin voi vittu. Se on se pahin vittu, että jos akka pierassa, kun olet pillu. Oikein sieltä tullut semmonen lämmin paska pitu hönkäsy. Hönkäsy nokka, niin... Ei oo hyvä juttu. Pihallehan minä silloin se akan nakkasi. Kotona asuin vielä silloin, kun oli sen verran nuorempi, mutta isä tosiaan sanoi mulle sille, että olisi laittanut parvikkille tuulettua. Minä sitä ei kyllä, että akat lentää pihalle, ketkä nokkaan ruppee pieremmään. Siitä ei keskustella kyllä. Joo, sitähän mulla ei ole luonnontaan puolella ja kauluspajat on puettu pieleen ja tänään vietellään teillä pikkujouluja. Pikkujoulua, tai miskä niitä voi puhtuakaan ja tullut kavereita tähän ja radiotahan ei sitten ole, että kamerathan pysyy kiinni tänä päivänä. Kännykällä varmaan tullaan jotta kuvat, jos illalla tullaan sitten tanssii jossain ripaskoa tai näin poispäin, mutta siinäpä nuo näkeepä, Asso etukäteen ennustellut. Mutta vittu, hei!